Ylen UMK-kierros 23. päivä tammikuuta heti pressanvaalien jälkeen. Täällä pelkkää pressanvaalia käydään läpi joka suunnalla nähtävästi, paitsi nyt tuossa Yle Access, missä oltiin ensimmäisenä, ja sitten aamu-tvssä. Kuinka kauan aikaa viime haastattelurundista? Olette ollut vähän Vex-gameistä. No vähän on taas taidot ruosteessa. Vähän jähmeä tunnelma. Varmaan muutama kuukausi sitten tehtiin edellisen kerran jotain niin tämmöistä promotyyppistä hommaa, kun oltiin Meksikossa. Joo. Mutta nyt kun on uudet systeemit ja uutta musaa tulossa, niin siinä on aina semmoinen vähän erilainen jännitys ja lataus. Eroaks nämä tällaiset haastisjutut Meksikon haastatteluista, mitä Suomessa tehdään? Siellä ei voi härmää vedellä, että tämä enkkuu puhuu jotenkin. Tai espanjol. Espanjol. Mutta se on luonnos kunnos se espanjol. Okay. Ihan hyvin se lähtee. Sisi. Moi! Tuu jäähallille 25. helmikuuta kattoo meidän sinkun ensiesitystä UMK:hon.